Okei, no mä menen nyt laittamaan valot päälle. No niin. Mitä tehdään? En mä tiedä. Okei, no mä ainakin aion syödä. Okei. Mulki on nälkä. Okei. Mä otan jättivaahtokarkin ja limua, tai siis mehua. Saanko mä kakkua? En mä voi, koska mulla on ruoka-ajan vähistä. Okei. Mä syön nyt vaikka tässä. Onko sulla rahaa? Ei juuri nyt. Tule nyt vain. Odota. No niin. Mä olen syönyt nyt. Tule tänne. Hyvä. Mennäänkö vetämään vaikka jotain kaveria? Mennäänkö vetämään jotain kaveria? Mitä ihmettä se tarkoittaa? Siis pyytämään. No ei. Hei oikeesti. Mä oon ainakin tänään sunkaan kahdesta. Mulla on tänään yhden kaverin syntymäpäivät, niin mun pitäisi nyt laittaa mun juhlavaatteet päälle. Mene sä vaikka ottamaan Se kutsui mutkin. Eikö kutsunut? Kutsu. Ei se edes sanonut, että se kutsui sut. Älä huijaa. Mä menen katsomaan mulla hyvän pipon ylhäältä. Sanoi, että hän kutsui. Au! Kakan hissi. Kaikki menee Hän kakaksi. soitti minulle. No niin, mutta se ei ole kutsunut sua virallisesti. Nyt älä tipu, älä tipu, älä tipu. Ihanaa. Pääsinpäs ylös.